Janne tämäki ensimmäinen kova yhteinen treeniviikko joukkueella takana. Minkälaiset fiilikset sinulla jäi siitä? No oikein hyvät fiilikset, että itse pitkästä aikaa mukana joukkueen kanssa tosi toimissa. Niin aika kauan on odottanut tätä ja aika semmoisella pikkupojan innolla on ollut mukana. Niin, tosiaan viime kaudella joudut olemaan aika pitkäänkin poissa ja varmaan sieltä sitä energiaa on kertynyt. Onko nyt jotain semmoisia asioita, joita haluat nyt tuoda ikään kuin tähän uuteen alkuun sitten itsestäsi jotain erityisiä teemoja, joita haluat omassa pelaamisessa nostaa esille tänä syksynä? No ihan aluksi nyt on taas opeteltu tätä jääkiekkaa uudestaan, kun pystyy kunnolla luistelemaan, niin ihan lähen kehittämään baby steps omaa toimintaa ja pikkuhiljaa sitten, kun alkaa pystyä auttamaan joukkuetta jäällä ja noissa harjoituspeleissä ja peleissä, niin sitten tuon omaa panosta enemmän vielä joukkueelle. Niin, nyt joukkue on vihnojen viimein kasassa, kaikki pelaajat on, on Suomessa tällä hetkellä, niin äh, minkälainen fiilis sulla itellä on tästä joukkueesta? No hyvä fiilis, että meillä ei Mikkelissä oikeastaan ulkomaalaisia juurikaan ollut ja nyt on kertaheitolla viisi kappaletta, niin se tuo kyllä aika mukavan uuden tuulahduksen tuohon koppiin ja ihan, ihan tähän meidän normaali arkeekin, että saa vähän eri eri kielillä heittää vähän vitsiäkin siellä, niin on oikein mukava uusi tuulahdus meidän joukkueelle. En laita nyt sua kertomaan millä muulla kielellä tässä vitsiä, mutta joko, oot, joko olette kerenneet oppia toiselta tänne kenties jotain vieraskielisiä sanoja? No, ei nyt ehkä oppia, mutta eka tutustutaan toisiimme ja vähän, vähän katsotaan sitten, että mistä kaikki jätkät tykkää ja minkälaisella fiiliksellä on ja onko huumorimiehiä vai ei, toivottavasti on. Ja, ja, mutta nyt ihan alkuvaa tutustutaan toisiimme pelaajina. Sitten ensi viikolla on tosiaan kaksi kovaa peliä, kalpaa, ja sitten kohdalla HK Vitjas ja sitten sunnuntaina lähdette Japaniin ja siellä vierähtääkin yli viikko. Mit, mitä itse odotat tältä Japanin reissulta? On melko erikoismatka. No, täytyy sanoa, että en oikein osaa odottaa mitään siltä reissulta, että katsotaan mitä matka tuo tullessaan. Että lähinnä siinä pääidea siinä, että joukkue on yhdessä ja ihan se viimeinen hitsautuminen yhteen saadaan tehtyä siellä reissussa, että mutta se, mitä matka tuo tullessa, niin varmaan nähdään sitten Japanissa. Jos saisit valita huonekaverin matkalla, tai en tiedä, oletko saanutkin valita, niin kenet ottaisit? No, tosi vaikea sanoa, että paljon, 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 hyviä vaihtoehdoja, mutta yksi, kenestä pitäisi ainakin pitää huolta, niin on Leskisen Ville, että sillä, sillä, välillä vähän laukkaa. Saisit sille hyvää huolenpitäjä. No, ihan vielä vakavasti lyhyesti tulevasta kaudesta, sanoit, että tässä nyt vähän niin kuin opetellaan taas jääkiekkoa alusta, mutta tietysti katseet on ja paljon odotuksia on tietysti meillä ja yleisöllä ja kaikilla ja tietysti pelailla myös itselläänkin, niin miten itse käsittelet näitä odotuksia ja ehkä vähän paineitakin? No, en oikein hirveästi ottanut niin kuin paineita, että lähden, lähden tekemään sitä, sitä omaa peliä ja sitä kautta, kun pystyn, pystyn parhaimmillaan pelaamaan, niin pystyn auttamaan myös joukkuetta, että mutta niin kuin sanoin, niin on pitkä, pitkä, tauko alla, niin pitää maltillisella mielellä lähteä liikkeelle ja rakentamaan sitä, sitä pohjaa, että pystyt on sitten syksyllä ja talvella ja keväällä toivottavasti pitkään niin ihan parhaimmillaan. Ja nyt sulla on vähän uudenlainen roolikin, oot kapteenistossa tänä vuonna, onneksi olkoon siitä valinnasta. Minkälaisia, mitä lisää se tuo sulle siihen omaan tekemiseen ja, ja miten otat tämän roolin? No ensinnäkin täytyy kiittää joukkuetta, joukkue valitsi kapteenista ja Pääsin siihen mukaan ensimmäistä kertaa aikuisuralla ja, ja, ja ei se varmasti mulla, mulla niin kuin mitään lisää sinällään tuo kentälle. Pyrin sillä omalla esimerkillä näyttämään nuoremmille, nuoremmille toimintaa ja koitan vähän tätä jään ulkopuolistakin toimintaa sitten. sitä kautta siellä näyttää esimerkkejä.